Ja terve taas. Superheavy Mursu täällä taas. Ja taas ja taas. Ja nyt olen saanut itseni kiinni jopa melkein. Koska nyt puhutaan viime kuusta eli tammikuusta. Jolloin tuli vähän isompia bokseja hankittua. Mutta määrältään ehkä pienin kaikista hankinnoista. Pienentynyt varmaan sen takia, koska ei nyt oikein ole mitään kiinnostavaa ja onneksi ei myöskään ole lähiprismassani mitään kiinnostavaa. Aloitetaan taas Suomi-julkaisuilla, koska niitä tällä kertaa on näyttävästi vain kaksi. Tässä ensimmäisenä Shazam. DCEUn, en vielä tiedä miten hyvä tämä on, mutta senhän sitten näen. Ja sitten tulee Jordan Peelin Us. Get Out oli hyvä kauhuelokuva. Kivalla premise, mikä se nyt on suomeksi. Mutta siinä oli kiva juoni, kiva idea. Tässä oli kiva idea, mutta tuntui vähän siltä, että mentiin vähän lennokkaaseempaan ideaan tietyllä tavalla. Koska Get Out tuntui vähän maanläheisemmältä idealta tietyllä tavalla, että se niin kuin voisi tapahtua, mutta en nyt usko, että kukaan olisi niin, siis nykypäivänä en uskoisi. Aika twisted idea silti. Sama juttu tässä, mutta tässä ehkä otettiin vähän niin kuin suuntaa vähän niin kuin ei niin vähän yliluonnollisempaan, mutta silti ihan kiva idea, ihan ok elokuva, ei tämä nyt mikään niin huono ollut. Mutta Get Outista pidin enemmän. Joo, siinä on Suomi-julkaisu sitten, kyllä. Ei mitään Suomi-julkaisuta enää, voitko täällä katsella. Kaikki on brittijulkaisuja. No aloitetaan tästä Criterion Collectionin boksista. Mikä boksi tämä on? Osaako joku sanoa? Kyllä, se on Zatoichi. Kyllä, tämä on erittäin siisti siis. Niin, tämä siis sisältää 25 elokuvaa. Tämmönen pieni boksi. Ei tietenkään kaikilla leffoilla ole omaa levyä, mutta silti, että näin paljon leffoja tämmöisessä boksissa. Tämmönen kiva kirjakin tässä näin, kivaa taidetta siinä. Ja sitten nämä leffat taas kerran, nämä ovat näissä, mutta eihän tämä nyt haittaa sinänsä niin paljon. Näkyy kolme leffaa per levy melkein. Joissain oli kai kaksi vain, kun mennään noihin viimeisiin. Se on siisti, kiva, pieni kokoelma. Vikalla levyllä on yksi elokuva. Kaikissa muissa kolme. Juu. Tämä oli kallis, mutta onneksi tämäkin oli tarjouksessa silloin, kun tämän huomasin. Oliko tämän oikeastaan hankin jo joulukuussa, mutta tuli vasta viime kuussa. Oli ihan kiva saada. Ja myös tässä kuussa hankin myös DVD:tä. Mutta olen siitä tehnyt videon, ja se on se Suomen filmiteollisuuden täydellinen kokoelma. On se DVD-boksi. Mutta kun olen jo näyttänyt sen, niin siitä ei sen enempää. Siitä on oma videonsa. Laitan jopa ehkä linkin siitä sitten. Ja seuraavana vähän lisää David Cronenbergia, Scanners. Tää oli hauska leffa, hauskaa gore-effektiä. Jos tiedätte, tästä leffasta on yksi kohtaus, jonka kaikkien monien kauhuleffafanien pitäisi tietää. Ja se on se päänräjähdys. Helvetin siisti effekti kyllä. Cronenbergillä on hyviä elokuvia. Sitten tulee vähän tästä Arrow-videota. Tässä on Incident in a Ghostland. Tässä on Infernal Affairs-trilogia. Siellä lukeekin, että that inspired the Departed. Hän niin kuin inspiroi Departed-leffaa. En ole sitäkään nähnyt. Mutta sen takia kiinnosti, että mitä sieltä tulee. Mitä sieltä tulee?
Ja vielä lisää Cronenbergin Davidia. Tässä on Dead Ringers. Täällä löytyy Jeremy Irons. Jean-Yves Bujold. Sitten otetaan tämmönen vanha klassikko sarja. Tällä en pitkään halunnut, mutta tämä julkaisu itsessään ei, en pidä. Thunderbirds. Erittäin klassinen Super Mario Nationilla tehty sarja, eli Nukeella tehty sarja. Helvetin siististi tehty sarja, koska kaikki tapahtuu kamera edessä. Kaikki on miniatyyrejä. Ja siis aivan uskomaton sarja. Siis jaksaisin katsoa monta jaksoa putkeen, niin kuin olen jo. Katsoin ensimmäisen levyn putkeen, sieltä löytyi se nostalgisin sarja minulla, jota näin lapsena telkkarista monta kertaa. Ja joka myös nauhoitettiin VHS:lle, mutta toinen puolisko sitä jaksosta en ikinä nähnyt. En ole ikinä nähnyt. Sitten kun katsoin, se oli, että ai tässä tapahtuu tämmöistä. No niin, hienoa. Mutta julkaisuna tämä ITV:n Blu-ray on minun mielestäni raiskattu julkaisu tietyllä tavalla. En tietenkään valita tästä niin paljon kuin mitä pitäisi moni, koska ei se ole niin iso asia, mutta kumminkin se on tietyllä tavalla väärin. Koska kuvan suhde tässä sarjassa pitäisi olla 4:3, eli se 4. Eikä se nykypäivän 16:9, eli se letterboxi. Mutta kun ITV päätti, että se on se 16:9, kun tämän sarjan pitäisi olla 4:3. Ja kun olen nähnyt näitä uudempia remastereita tästä sarjasta, ne ovat 4:3, ja sinä näet kaiken sitä kuvasta. Eli periaatteessa on kropattu, ja kuvasta lähtee tietty prosentti pois. Eli sinä et saa kaikkea sitä, mitä ruudulla näkyy. Kun olen nähnyt 4:3 versioita, niin se näyttää niin paremmalta. Sinä näet kaiken sitä kuvasta. Totta kai monille se ei ole mikään haitta, mutta jos sarja on tullut aikoinaan 4:3, sitä pitäisi myös katsoa sillä. Tämä on tietyllä tavalla häiritsevää, ja se silti tässä näkyy paljon noisea kuvassa. Mutta kyllä tämä nyt pystyy katsomaan, ei tämä nyt niin hirveä ole. Ja tähän perään heitetään tämmöinen tupla Network-julkaisu, This is Super Mario Nation, eli varmaan dokumentti kaikista näistä Super Mario Nation-sarjoista, jota Gary Anderson on tehnyt. Ja myös tästä löytyy Filmed in Super Mario Nation, jossa tulee monista sarjoista jaksoja. Esim. Täällä on yksi Thunderbirds-jakso, joka oli ensimmäisiä jaksoja muuten. Ja se on tässä levyllä, 4:3, ja se näyttää niin hyvältä, ai että. Siis onneksi se tuli ensimmäisen levyllä vastaan, niin osasin varautua ja nähdä sen jakson, mikä tällä levyllä on. Se on niin hyvän näköinen sillä 4:3. Ja myös toinen sarja, mistä tiesin, oli Captain Scarlet and the Mr. Rons. Ja katsoin yhden jakson sitäkin, mikä täällä tällä levyllä oli, koska niin kuin näet, siellä on kaksi levyä. Tässä on se dokumentti ja tästä löytyy niitä jaksoja muistakin sarjoista. En muista vain muista sarjoista, en niin tiedäkään. Mutta tämä on ihan kiva lukas. Mutta tässä on taas se, että kun tämä tuli, niin tässä ei ole minkäänlaista slipcoveria päällä. Tämä on siis tämmöinen läpyskä vain. Jonkunlainen slipcoveri olisi kiva, ettei tarvitsi tämmöistä katsella. Ja sitten vähän Masters of Cinemaa. Tästä lähtee ekana Alfred Hitchcockin Lifeboat, Masters of Cineman
numero 30. Näitä pienempiä numeroita on kiva näistä hankkia, koska vaikka sieltä välistä puuttuukin joitain numeroita, niin ei sillä väliä. Ja ihan kiinnostaa Hitchcockin leffat. Ja sitten lisää tästä. Mennäänkin numeroon 31. Acatone, Pier Paolo Pasolinin elokuva. Semmoinen kiva siinä. Ja sitten hypätäänkin muutamat numerot taaksepäin. Numero 26, Tulane Blacktop. Monte Hellmanin leffa. Sitten menemmekin British Film Industry, eli BFIn julkaisuun The Wages of Fear. Tämä on siis ranskalainen elokuva. Hetkinen, minulla on kaksi Henry George Clouzon elokuvaa. Wow, en ole huomannutkaan. Tämä on siis, en muista mihin, perustuiko tämä johonkin kirjaan, kyllä, novelliin. Le Salaire de la Peur. Mutta siis monet voi tietää leffan Sorcerer, joka on periaatteessa tämä, mutta minä en tiedä, että Sorcerer on remake, vaikka William Friedkin, joka on Sorcererin kuvannut, sanoi, että sinänsä ei ole remake, mutta kumminkin samaan lähdemateriaaliin perustuva elokuva, Sorcerer siis. Sen olen nähnyt, se oli ihan kiva, ja se, että missä he ovat kuvanneet sen, siis kyllä niin hermoeraastava elokuva tietyllä tavalla. Ne kaikki säänmuutokset, missä he kuvasivat sen, niin annan heille propseja siitä. Sen takia juuri tämän hankin, koska halusin nähdä sen ensimmäisen version tästä elokuvasta. Kai, minä muistaakseni tämä on ensimmäinen. Vuodelta 1953. Sitten tulee vähän Clint Eastwoodia, päivitetään Blu-rayksi tämmöinen kuin Thunderbolt and Lightfoot. Michael Ciminon elokuva. Pitäisi olla, kyllä, siellä lukee Michael Cimino tai Cimino lukee. Clint Eastwood ja myös Jeff Bridges. Tämä on, mikä tämä oli suomeksi? Koska tästä on Future-filmeltä Suomi-DVD, oliko se Hurjat kaverit? Kyllä. Tämä on siis Second Sightin brittijulkaisu. Olihan se pakko, ja muutenkin tämä on muuten Michael Ciminon debyyttiohjaus. Olihan se pakko nyt hankkia Blu-rayn, ja tämä oli ihan kiva Eastwoodin elokuva. Seuraavana on siis Robocop. Tämmöinen helvetin siisti RO-videon julkaisu Robocopista, jota aluksi en ajatellut edes ostaa. Tämä tuli samoihin aikoihin kuin melkein kuin Ihmissusi Lontoossa ja Nightbreedin Blu-rayt, limited editionit. Ja ajattelin, onko minä en jaksaisi ostaa, mutta kun sitä oli vielä jopa tammikuussa myynnissä, niin ajattelin, että miksi ei. Koska oikeasti ajattelin, että ihmiset ostavat tämän nopeasti pois. Mutta näköjään RO-videon kunnolla tätä painattanut. Juu, siellä on 4K-restauraatio tästä elokuvasta. Ihan tämä on kiva boksi, en ole vielä viitsinyt avata, koska en ole vielä katsonut uudestaan. Olen nähnyt helvetin hyvä action-leffa. Ja sitten siirrymme Hammer Horror. Mikäköhän näistä tuli ensimmäisenä? Varmaan tämä. Tässä on Dracula, Prince of Darkness. En muista mones Dracula-leffa tämä oli, mutta ihan hyvä Dracula-elokuva. Kaikista pidän jokseenkin myös Dracula-leffoista, vaikka näissä suurimmassa osassa näistä jatko-osissa Christopher Lille ei ole mitään hän ei puhu näissä elokuvissa yhtään melkein, koska se dialogi, mitä hänelle oli annettu, niin se ei ollut hyvää hänen mielestään. Sitten päätettiin, että hän onkin mykkä Dracula.
Ja koska hän ei edes oikeastaan halunnut esittää enää Draculaa jatko-osissa. Mutta joku painosti ja sitten hän edes vain esitti lisää. Ja tässä on Scars of Dracula. On ihan kivoa ostella näitä Hammerin leffoja suurimmilta osin. Kohtahan näette, että minkä takia. Ja sitten vielä The Evil of Frankenstein. Ja oikeastaan pidän Hammerin Frankenstein-elokuvista enemmän kuin Dracula-leffoista. Totta kai ensimmäinen Dracula-leffa on helvetin hyvä verrattuna kaikkiin näihin Frankenstein-jatkoosiin. Niin. Tai tässä jo saatiin Universal mukaan. Aikaisemmin Universal ei ollut mukana näissä leffoissa, joten Hammerin piti tehdä aika omanlaista. Joten tässä tuo Monsteri on vähän saman tyylinen tai näköinen. Ja totta kai budjetti on suurempi, kun Universal tuli tähän mukaan. Niin tosiaan Peter Cushing kaikissa Frankenstein-leffossa, paitsi sitten Horror Frankensteinista, joka ei minua kiinnosta juuri sen takia yhtään. Koska Peter Cushingin Frankenstein, eli Dr. Frankenstein, on hyvä Frankenstein-versio tohtori Frankensteinista. Ja sitten päästäänkin viimeisempään julkaisijaan, joka tuolta hyllyltä yhtäkkiä on vain päättänyt puuttua. Paitsi tietysti tämä tässä tämä. Ai saatana se purju. Tosiaan täältä ensimmäisenä tulee The Wonderful Worlds of Ray Harryhausen, volume 1. Sieltä löytyy It Came From Beneath the Sea, 20 Million Miles to Earth ja Three Worlds of Gulliver. Ja niin kuin näette, sitä on painettu 6000, että tätä vielä kyllä saa. Tämä siis sisältää 3 elokuvaa ja tämä on taas tämä Powerhouse Filmsin Indicator Series leffoja. Ja nämä boksit ovat helvetin hienoja, taas tämmöinen kiva kirjainen siellä. Ja sitten nämä leffat. Tässä on tämä Gulliver, 20 Million Miles to Earth ja It Came From Beneath the Sea. Ja näissä taas huomaatte nämä Skanavon Criterion Collection -tyyppiset kannet. Vähän samankokoiset kuin jotkut Pleikka nelosen pelien kannet tai Xboxin kannet. Juuri kokonaan. Ei mitään täällä ylhäällä, mitään Blu-ray-lokoa. Ne on siistejä, mutta näissäkin on tiettyjä pieniä vikoja, minkä takia en näistä niin paljon silti pidä. Koska minusta tuntuu, että nämä ovat herkempiä nämä rikki, jos pudotat ne. Tosiaan olisin varmasti hankkinut myös Ray Harryhausenin toisen boksin, mutta kun se on loppuun myyty ja sieltä olisi löytynyt yksi minun hänen lemppari-elokuvistaan. Näitä en ole vielä nähnyt, mutta tässä boksissa oli Jason and the Argonauts. Mutta se on loppuun myyty, niin ei sille voi mitään. Ja nyt päästäänkin tähän spesiaalimpaan asiaan viime kuusta. Aivan siis hullun spesiaalina. Joka on hankin kaikki Powerhouse Filmsin Indicatorin Hammer-boksit. Mitä nyt on julkaistu. Viides on tulossa, en ole vielä ennakkotilannut katsoa. Tarviiko minun edes sitä ennakkotilata? Siellä lukee kaikissa Hammeri. Tämä sisältää Maniac, The Gorgon, The Curse of the Mummy's Tomb ja Fanatic. En ole tätäkään avannut. Taas näkyy, kuinka monta on painettu. Helvetin siistejä bokseja. Ja sitten tuleekin, ei ollakaan kauhuleffoissa, vaan tulee Criminal Intent, eli täältä löytyy The Snorkel, Never Take Sweets from a Stranger, The Full Treatment, Cash on Demand. Ja taas helkutin siisti boksi. Ja nämä ovat kyllä hauskoja, kun nämä ovat numeroitu. Indicator-sarjan kanssa mä en oikeastaan viitsi kaikkea ostaa, niin kuin kerätä. Se on vaan jotain jossain pienissä. Totta kai näiltä ei ole paljon tullut, mutta se
kumminkin siellä on leffoja, jotka ei kiinnosta paljon mitään tai oikeastaan yhtään, niin ei niitä viitsi ostaa. Ja merileffat on semmoitteita, että niitä haluaa kerätä, koska heidän tekemät kauhuelokuvat jotenkin aina, niissä on kiva estetiikka ja se tietynlainen touchi siihen kauhuleffojen tekemiseen. Sitten taas palataan vähän kauhuelokuvamaisempi. Täällä on Volume 3, Blood and Terror. Täältä löytyy The Camp on Blood Island, Yesterday's Enemy, The Stranglers of Bombay, The Terror of Tongues. Yhdessä näistä leffoista oli ainakin Christopher Lee kanssa. Tässä näkyy numeroitu. 600 mennään. On siistejä. Ja sitten tämä viime vuonna tullut uusin. Neljäs boksi, Faces of Fear. Sieltä löytyy The Revenge of Frankenstein. Curse of Frankensteinin jatko-osa, eli toinen Frankenstein-leffa. The Two Faces of Dr. Jekyll. Jekyll. Taste of Fear. The Damned. Taas erittäin siisti boksi. Ja heiltä on tulossa viides boksi, joka oli vähän enemmän seikkailuelokuvamaisempi. Se löytyy piraattielokuvia, merirosvoelokuvia siis, ja jotain muita elokuvia. Aion senkin ostaa, koska nämä Hammer-boksit, näitä on kiva ostaa, että saa kivasti Hammer-logoja koko hyllyn täyteen. Kyllä, siinä oli tammikuun viimeinen, ja olen saanut nyt itseni kiinni näissä. Näissä hankinnoissa totta kai helmikuu on nyt kuvaus tämän kuvauspäivänä puolessa välissä. Kyllä, ihan puolessa välissä ollaan. Niin ei kauaakaan, kun tulee tämän kuun hankinnat. Joita ei niin paljon olekaan, koska animen puolella niitä on, mutta näissä ei niin paljon. Mutta nähdään siis ensi kerralla.